Olette kaikki tervetulleita tähän meidän sunnuntaipäivän aamutilaisuuteen. On hienoa asia, että me saamme kokoontua Jumalan sanan ääreen. Ja Jumala suokoon, että meistä jokainen saisi täältä jotain matkaivästä tähän päivään ja sinne elämän arkeen. Tuossa tilaisuudet te näette, tuolla on meillä tällä hetkellä jaossa, tuolla hyllykössä näitä viikko-ohjelmia, et en niitä sitten paremmin ilmoita. Ja tämä tilaisuus on myös nähtävillä Harjumalan helluntaiseurakunta nimellä YouTube-sivulla tiistaista alkaen. Tässä aluksi laulan pari laulua. Ilman Herraa en mitään olisi, ilman Herraa on avuton, ilman Herraa olisi eloni, niin kuin on laiva purjeton. Jeesus, oi Jeesus, synnit anteeksi soit, rauhan sieluuni toit. Oi Jeesus, ihmeinen Jeesus, missä mä ilman sua olisin. Ilman Herraa synti mun pettäisi, ilman Herraa en jaksaisi. Ilman Herraa menisi toivoni, siksi Jeesus on mun kaikkeni. Jeesus, oi Jeesus, synnit anteeksi soit, rauhan sieluuni toit. Oi Jeesus, ihmeinen Jeesus, missä mä ilman sua olisin. Tämä oli amerikkalainen Mylon Lebevren laulu ja suomennon Tytti Treff. Toisena on sitten ihan kotimainen laulu Vilho Rantasen runoon. Juhani Eriksson on tämän säveltänyt. Hiljaa ystävät, hiljaa. Hiljaa ystävät, hiljaa, siellä vaeltakaa, missä suru ja murhe portilla kolkuttaa, missä takkojen alla uupuneet sydämet, missä itkien käyvät vaivatut ihmiset. Ken on tuskien tuttu, kyllä tietävisen. Siipehen satutettu, arka on lintunen. Yhtä toivo se pyytää, paikka jos pieni ois, missä tuulilta maailman paeta turvaan vois.
Älkää ankarin käsin sattuko sydämeen, jonka harpussa soivat sävelet särkyneen, jollet ruokoamasta korjata talteen vois. Jätä mestarin huomaan, vaieten väisty pois. Helppo ei ole kantaa ristiä ihmiseen. Työläs kuormien alla käydä on nauraen. Siksi ystävät hiljaa siellä vaeltakaa, missä elämän murhe portilla kolkuttaa. Tähän pieni kommentti väliin, että minulla on tällä hetkellä kurkku kipeä. Mutta kokouksen tulee aloittamaan vaimoni Anja, ole hyvä. Hyvää sunnuntai-aamupäivää kaikille ja Jumalan rauhaa. Kiitos Johannes ja Soile noista ihanista lauluista. Kunpa me osaisimme olla hiljaa kärsivän rinnalla. Se on varmasti aika monta kertaa vaikeaa, mutta Jumala antaa siihen voiman. Luen tähän pienen puheeni aluksi roomalaiskirjeen 12. luku ja 9. jakeesta eteenpäin muutamia jakeita. Tässä on ohjeita kristityille tämä otsikko tässä. Olkoon rakkautenne vilpitöntä, vihatkaa pahaa ja pitäkää hyvästä kiinni. Olkaa veljellisessä rakkaudessa hellä sydämisiä toisianne kohtaan. Toinen toisenne kunnioittamisessa kilpaikaa keskenänne. Älkää olko toimissanne velttoja, olkaa hengessä palavia, palvelkaa Herraa. Olkaa toivossa iloisia, ahdistuksessa kärsivällisiä ja rukouksessa kestäviä. Auttakaa pyhiä heidän tarpeissaan. Pyrkikää osoittamaan vieraanvaraisuutta. Siunatkaa vainoojianne, siunatkaa, älkää kirotko. Iloitsevien kanssa, itkekää itkevien kanssa. Olkaa keskenänne yksimielisiä. Älkää tavoitelko korkeita, vaan sopeutukaa vaatimattomiin oloihin. Älkää olko omasta mielestänne viisaita. Älkää kostako kenellekään pahaa pahalla. Pyrkikää siihen, mikä on hyvää kaikkien ihmisten silmissä. Jos on mahdollista, ja jos se teistä riippuu, eläkää rauhassa kaikkien ihmisten kanssa. Älkää itse kostako rakkaani, vaan antakaa sijaa Jumalan vihalle. Sillä on kirjoitettu, minun on kosto, minä maksan takaisin, sanoo Herra. Mutta jos vihamiehelläsi on nälkä, anna hänelle ruokaa. Jos hänellä on jano, anna hänelle juotavaa. Näin tehden sinä kokoat tulisia hiiliä hänen päänsä päälle. Älä anna pahan voittaa itseäsi, vaan voita sinä paha hyvällä. Tässä oli aika paljon ohjeita meille kaikille, kunpa me voisimme edes jotakin näistä noudattaa. Tämä mua puhuttelee, tämä iloitkaa iloitsevien kanssa, itkekää itkevien kanssa. Just tähän lauluunkin. Ajattelin tätä laulua, että nyt kun mä olen luvannut ruveta ystäväpalvelun vähän niin kuin vetäjäksi, tämä on ollut mulla kyllä sydämellä jo siitä asti, kun mä jäin eläkkeelle yli 2 vuotta sitten, että
mä niin kuin ajattelin, että jotain mä haluaisin tehdä seurakunnassa, mutta mikä mun paikka on? Että onko se vaan se, että mä tulen istumaan tuonne useimmiten tuo keskipaikkeille kuuntelemaan saarnan ja laulut ja lähden kotiin. Mutta nyt sitten, kyllä mä sitä rukoilinkin sitten, että Jumala avaisi jotain. Ja tietysti kun mulla on tausta ikäihmisten kotihoidossa työskennelleenä, niin mun sydämellä on todella ikäihmiset, kyllä muutkin, mutta erityisesti rakkaus heitä kohtaan on niin, ja semmoinen lämpö. Ja mun rukous on se, että mä voisin välittää ikäihmisille sitä Jumalan rakkautta, minkä mä oon itse saanut kokea. Tämä on oikeastaan semmoinen 50-vuotisjuhlavuosi. Mä oon vuonna 1972 tullut uskoon keväällä. Tässä on nyt monta asiaa tapahtunut just tänä vuonna. Mä oon ollut tuolla lasten kerhossakin köökissä tekemässä lapsille iltapalaa ja välillä vähän apuohjaajana. Ja sitten mä oon ollut Irmelin kaverina tuolla joka kuukauden toinen tiistai vuorotellaan Merjan kanssa, että ollaan autettu häntä siellä, tehty voi leipiä ja kahvia ja kun tänne tulee porukkaa ja se saa sitten ruokakassit. Mutta tämä on niinku semmoinen työsarka, mitä mä nyt ajattelen, että vähän liian isot saappaat tuo Leena jätti mulle kylläkin, mutta kun Leena on ollut aikaisemmin tässä työssä vetäjänä. Ja täällähän on toimiva ystäväpalvelu. Et täällä on monta henkilöä, jotka käy seurakunnan ikäihmisiä, yksinäisiä ja laitoksissa olevia katsomassa. Et se on ihan hieno juttu. Ja muuallakin semmoisia, jotka ei enää seurakunnassa ole käynyt. Ja mä olen valmis siunattavaksi, mutta mä pidetään ensin alkurukous. Kiitos Herra, että sä olet Pyhän Henkes kautta täällä läsnä tänään ja kiitos, että olet luvannut, että siellä missä kaksi tai kolme on kokoontuneena sinun nimesi, siellä sinä olet heidän keskellään. Kiitos Herra, että siunaat tämän koko tilaisuuden, siunaat laulut, kiitos, että siunaat Vesan saarnan ja anna meidän olla avoimin korvin kuulemassa, mitä sinulla on meille sanottavaa. Kiitos, että olet meidän kanssamme. Aamen. Joo, ja sitten tulee vanhemmisto ja veljet siunaamaan Anjan tuohon ystäväpalvelutyöhön. Olkaa hyvä. Pyydä seurakuntaa nousemaan ylös. Kiitos Herra Jeesus, että me saamme tässä yhdessä seurakuntana siunata Anja tähän ystäväpalvelutyön vetäjäksi. Kiitos Herra Jeesus, että sinä olet kaikkien ystävä ja sinä haluat tämän ystäväpalvelutyön kautta myös Anjan kautta viedä sitä rakkaudensa ja sitä ystävyyttä, mitä ystäväpalvelussa voidaan tarjota seurakunnan keskellä. Kiitos, että Anja saa olla välittämässä sinun rakkauttasi, sinun huolenpitoasi, sinun läsnäoloasi ihmisen arkeen. Kiitos Jeesus, että sinä vahvistat Anjaa, sinä virvoitat Anjaa, rohkaisit Anjaa tässä tehtävässä työssä ja lasket oikein Pyhän Henkesi siunauksen tämän työn ylle ja Anjan ylle. Hän saa kokea päivittäin ja hetkittäin sen, että hän ei ole yksin, vaan sinä olet hänen kanssaan. Sinä johdatat jokaisen askeleen
Ja sinä johdat juuri niiden ystävien luokse, jotka tarvitsevat ystävää, apua, rinnalla kulkijaa. Kiitos Jeesus, että sinä varustat Anjaa tässä tehtävässä. Sinä rohkaiset, Herra Jeesus. Ja ennen kaikkea pyhänkin voima, jolla sinä virvoitat ja vahvistat Anjaa tässä tehtävässä. Hän saa tuntea sitä ihan päivittäin hetkittäin. Ja kiitos Jeesus, että hän saa olla rohkaisemassa ihmisiä, vahvistamassa, lohduttamassa, tukemassa. Kiitos, mitä tulet tekemään tämän työn kautta. Siunataan tässä vielä yhdessä Herran siunauksella Anja. Herra siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Tämä laulu on myös amerikkalainen Stalbillin tekemä ja Seppo Järvisen suomentava. En armoonsa suureen ole armollinen. En armoonsa suureen ole arvollinen. Kun lahjansa suurimman sain, vaan kuningas taivaan on armollinen, mä luoksensa tyhjänä jäin. Ei riitä, ei kelpaa omat työni, vain kerjäläinen on, mutta lahjaksi kaiken sain hyvyydessään, on armonsa mittaamaton. Mun takani, velkani, sairauteni, ne päällensä sälytettiin, toi pikkejä virheeni kurjuuteni. Kun tappuroin pääkruunattiin, ei riitä, ei kelpaa omat työni, vain kerjäläinen on, mutta lahjaksi kaiken sain hyvyydessään, on armonsa mittaamaton. On itsessäin arvoton kirkkauteen, en taivaassa laulaa mä vois, vaan rakkaus ääretön armahtaen mun syntini pyyhkivi pois. Ei riitä, ei kelpaa omat työni,
vain kerjäläinen on, mutta lahjaksi kaiken sain hyvyydessään, on armonsa mittaamaton, on armonsa mittaamaton. Äcklin laulu, valo loistava, saamme katsella Jumalan kirkkautta. Suomentanut Paavo Virtanen. Katsotaan kuinka käy. Tuo ääni on mulla vähän tollainen. Loistava on taivaan palatseissa, kun mä saavutan määräni pään. Siellä nauttia saan rauha vapautta, kun mä saavutan määräni pään. Kohta taivaan saa jäädä tän matkan. Ja mun toivoni täyttyvä on, jolloin vapahtajan siellä kohdatassaan, kun mä saavutan määräni pään. Kaikki taistelut jää, ilo mun yllättää, kun mä saavutan määräni pään. Silloin unhoittaa saan varjot kiusojen maan, kun mä saavutan määräni pään. Kohta taivaalla saa jäädä tän matkani maan, ja mun toivoni täyttyvä on, jolloin vapahtajan siellä kohdatassaan, kun mä saavutan määräni pään. Auki portit on nuo, voiton kruunun hän suo, kun mä saavutan määräni pään. Jeesus ystäväni, käy mun vierelläni, kun mä saavutan määräni pään. Kohta taivaan saa jäädä tän matkani maan, ja mun toivoni täyttyvä on, jolloin vapahtajan siellä kohdatassaan, kun mä saavutan määräni pään. Sitten jatkamme yhteisellä laululla, uhrilaulu numero 355. Ja sen jälkeen sitten Vesa Leinonen, tervetuloa muuten puhumaan meille. Tulee sitten puhumaan ja johdattelee meillä loppurukoukseen. 355. Lunasti synneistäni.
saan. Silloin kun koetaus kohtaa, hautaaksi pienikin saan. Herra taas vuorille johtaa, alkuuni näin kirkastaa. Herra taas vuorille Siunattua sunnuntaipäivää ja Jumalan rauhaa. Terveisiä naapurista ja kiitokset tervetulosanoista. On ilo jakaa tämä hetki täällä teidän kanssanne ja myöskin niiden kanssa, jotka mahdollisesti sitten tulevat tätä lähetystä joskus katsomaan. Kiitämme Jumalaa siitä, mitä me olemme kuulleet näistä lauluista ja alkusanoista sekä siitä tekstistä, joka täällä luettiin. Tuntuu siltä, että me olemme samalla sivulla ja tämä on eräänlainen johdanto tähän saarnaan. Tiedättekö, mikä sunnuntai tänään on? Aivan oikein. Tänään on tuomiosunnuntai. Entä tiedättekö, mitä se merkitsee? Se merkitsee sitä, että tänään minä puhun teille jotakin tuomiosta. Minulla ei ole tuomiosunnuntain evankeliumitekstiä niin kuin luterilaisilla papeilla, mutta minulla on useita raamatun tekstejä, jotka käsittelevät tätä tärkeää aihetta. Tämä ei ole saarna kenenkään korvasyyhyyn, mutta ei minulla ole juuri koskaan ollut tapana kuulijoitani kosiskella. Minä olen yhden ainoan kerran elämässäni kosinut, hyvin lopputuloksin, ja se riittää minulle. Älkääkä peljätkö, en minä ole tullut tänne teitä tuomitsemaan. Ainoa ihminen, jonka minä voin tuomita, olen minä itse. Ja kuten tulemme huomaamaan, joskus on ihan hyvä, että me oikealla tavalla, oikeassa mielenlaadussa myöskin tuomitsemme itseämme. Pyysin kuitenkin kaiken varalta tänne tämän puhujapulpetin turvaksi ja suojaksi, että jos joku innostuu kiviä heittelemään, toivon, että se raekoko olisi sitten alle 5 millimetriä. Sellaisen kivityksen minä uskon vielä kestäväni. Tuomio on asia, josta tämän päivän ihminen ei halua kuulla mitään, mutta silti monet ajattelevat, että tällaiset ajalliset tuomioistuimet ovat tarpeellisia. Tässä maassa on tehty yli 200 sellaista henkirikosta, joita ei ole voitu selvittää,
Jokainen normaalilla oikeustajulla varustettu ihminen toivoo, että ne rikokset selviäisivät ja tekijä saataisiin vastuuseen. Jotkut jopa ajattelevat, että jos heitä ei tässä ajassa saada tuomiolle, toivottavasti ajan rajan takana on joku instanssi, joka heidät tuomitsee ja heitä rankaisee. Ei juuri kukaan haluaisi päästää esimerkiksi Adolf Hitleriä kuin koiraa veräjästä. Tämän päivän aiheeni on Kristuksen tuomioistuin. Kristuksen tuomioistuin. Ja me löydämme sen Raamatusta, toisen korinttilaiskirjeen 5. luvusta ja 10. jakeesta. Luemme sen Jeesuksen nimessä. Sillä kaikkien meidän pitää ilmestymään Kristuksen tuomioistuimen eteen, että kukin saisi sen mukaan, kuin hän ruumiissa ollessaan on tehnyt, joko hyvää tai pahaa. Oletko koskaan kuullut saarnaa Kristuksen tuomioistuimesta? Siitä ei puhuta kovin paljon. Ellet ole kuullut, tänään kuulet sellaisen saarnan. Minun mielestäni tämä on yksi tärkeimmistä aiheista, joista voi puhua. Tällä on nimittäin vaikutusta, ei ainoastaan tähän meidän ajalliseen elämäämme, vaan aina iankaikkisuuteen saakka. On olemassa Kristuksen tuomioistuin. Aivan kättelyssä heti alkuun täytyy sanoa, että tämä on eri asia kuin viimeinen tuomio. Mistä tiedän sen? Tiedän sen esimerkiksi siitä, että Raamatun alkukieli Uuden testamentin kreikka käyttää näistä eri sanoja, ja tiedän sen monista muistakin seikoista. Ne eivät ole samoja asioita. Aikojen lopulla tullaan kyllä kerran pystyttämään suuri valkea valtaistuin, ja sen eteen kootaan kaikki jumalattomat. Heidät tuomitaan iankaikkiseen eroon Jumalasta, mutta minä en usko, että me Jumalan lapset olemme tuon tuomioistuimen edessä. Raamattu sanoi, että ei ole mitään kadotustuomiota niille, jotka Kristuksessa, Jeesuksessa ovat. Voit olla ihan vapaa, ei ole mitään tuomiota, kadotustuomiota niille, jotka ovat Kristuksessa, Jeesuksessa. Meitä varten on rakennettu ohituskaista. Me pääsemme vähän toisenlaisen tuomioistuimen eteen. Ja se tuomioistuin on Kristuksen tuomioistuin. Millainen sitten on tämä Kristuksen tuomioistuin? Kun olen lukenut näitä suomalaisia Raamatun käännöksiä ja suomalaisia raamattulaitoksia, olen huomannut, että ne kaikki käyttävät tätä ilmaisua Kristuksen tuomioistuin. Se on mahdollinen käännös, mutta se ei kuitenkaan ole ainoa mahdollinen käännös. Alkukielessä, siis Uuden testamentin kreikassa, käytetään sanaa bema. Bema. Mitä se tarkoittaa? Se tarkoitti alkujaan ensinnäkin tällaista askelmaa. Sitten se tarkoitti koroketta, ikään kuin nousemista tällaiselle lavalle. Myöhemmin se tarkoitti oikeusistuinta ja tuomioistuinta, joita jaettiin oikeuden päätöksiä. Ja se tarkoitti myöskin koroketta, jonka eteen antiikin urheilijat tulivat saamaan palkintonsa. Minä uskon, että korinttilaiset, joille Paavali kirjoitti tämän kirjeensä, tunsivat kaikki nämä edellä mainitut beman merkitykset. Kreikkahan oli antiikin aikoina urheilun kehto. Siellä järjestettiin suuria olympialaisia 2 tai 4 vuoden välein. Ateena, joka oli yksi tällainen urheilun keskuspaikka, ei sijainnut maantieteellisesti kovin kaukana Korinttista, noin 100 kilometriä linnun teitse. Nykyajan ensimmäiset varsinaiset olympialaiset järjestettiin vuonna 1896 Ateenassa, Kreikassa, juuri näiden mahtavien muistojen kunniaksi.
meidän maailmassamme, meidän aikanamme jaetaan kultamitaleja, hopeamitaleja, pronssimitaleja ja pistesijoja. Antiikin päivinä vain yksi oli voittaja. Vain yksi saattoi tulla sen beman eteen ja saada sen seppeleen ja myöskin mahdollisen rahapalkinnon. Ei ole sattumaa, että Paavali puhuu juuri korinttilaisille, juuri kreikkalaisille tästä bemasta, palkintoistuimesta. Ja hän jatkaa oikeastaan samoilla linjoilla täällä ensimmäisen korinttilaiskirjeen. Yhdeksännessä luvussa, ja luemme jakeesta 24 eteenpäin. Ettekö tiedä, että ne, jotka kilparadalla juoksevat, ne tosin kaikki juoksevat, mutta yksi saa voittopalkinnon, juoskaa niin kuin hän, että sen saavuttaisitte. Mutta jokainen kilpailija noudattaa itsensä hillitsemistä kaikessa, he saadakseen vain katoavaisen seppelen, mutta me katoamattoman. Antiikin juoksukilpailussa oli paljon juoksijoita, mutta vain yksi sai sen voittopalkinnon. Muut jäivät nuolemaan näppejään. Yksi sai katoavaisen seppeleen ja rahapalkinnon, toiset eivät saaneet mitään. Tiedättekö mitä? Tässä taivaallisessa kilpailussa kaikki, jotka pääsevät Kristuksen tuomioistuimen eteen, ovat voittajia. Kaikki ovat voittajia. Ei ole yhtään häviäjää. Ne häviäjät ovat ihan toisenlaisen tuomioistuimen edessä. Eikö tunnu mahtavalta ajatella, että sinä, joka ehkä olet tässä ajassa joskus kokenut olevasi häviäjä, olet kerran voittaja ja osat vaihtuvat. Urheilijan täytyy noudattaa itsensä hillitsemistä ja sama pätee myöskin meihin taivaallisiin kilpailijoihin. Kyllä tällä taivaan kilparadallakin täytyy noudattaa itsensä hillitsemistä, että pääsisi voittajana perille. Kaikkihan haluavat olla voittajia. Kai olette kuulleet kertomuksen siitä isästä, joka järjesti kahdelle pojalleen hiihtokilpailut. Tarkoituksena oli kiertää talon ympäri. Kaikki kolme lähtivät yhtä aikaa liikkeelle. Yhtäkkiä toinen pikkupoika kaatui suksineen maahan. Hän katsoo kilpakumppaneittensa loittonivia selkiä ja huutaa suu täynnä lunta. Odottakaa voittajaa! Joskus voittajaa täytyy odottaa. Joskus voittajakin voi kaatua. Voittaja voi kompastua, voittaja voi langeta. Lasse Viren kaatui Münchenissä 1972 10,000 metrin finaalissa. Hän on kertonut jälkeenpäin, että hänen päänsä oli hetken pyörällä. Ja hän mietti, että mihin suuntaan minä tästä lähden. Ja onneksi lähti oikeaan suuntaan. On tärkeää, että mekin lähdemme oikeaan suuntaan, jos me olemme kaatuneet tai kompastuneet. Ja että me joskus odotamme toinen toisiamme, että me kaikki kerran voittajina perillä olisimme. Ehkä olette kuulleet pikku Hannasta, joka koulun pihalla sai monta kertaa pilkkaa uskonsa tähden. Eräänä päivänä välitunnilla Hanna kaatui. Toiset lapset nauroivat ja osoittelivat sormellaan. Uskovainen kaatui, uskovainen kaatui. Hanna nousi ylös rapakosta, pudisti vaatteitaan ja sanoi, katsokaa nyt sitten vielä sekin, miten uskovainen nousee ylös. Uskovainen voi nousta ylös, jatkaa matkaansa ja kerran seistä Kristuksen tuomioistuimen edessä voittajana. Siellä on vain voittajia. Perille pääsy on tärkeää. Se on tärkeämpää kuin tämä matka. Ja jos oikein hyvin käy, me voimme vielä saada jotain palkkaakin siellä tuomioistuimen luona. Beman edessä suoritetaan tilinteko. Roomalaiskirjeen 14. luku, jakeet 10-14.
Mutta sinä, minkä tähden sinä tuomitset veljääsi, taikka sinä toinen, minkä tähden sinä halveksit veljääsi? Sillä meidät kaikki asetetaan Jumalan tuomioistuimen eteen. Sillä kirjoitettu on, niin totta kuin minä elän, sanoo Herra, minun edessäni pitää jokaisen polven notkistuman ja jokaisen kielen ylistämän Jumalaa. Niin on siis meidän jokaisen tehtävä Jumalalle tili itsestämme. Kristuksen tuomioistuimen edessä tehdään tili. Tilin päätös on kirjanpidollinen termi. Yritykset ja yhdistykset tekevät tilinpäätöksen. Laki velvoittaa siihen. Tilinpäätös, tuloslaskelma, tilikertomus. Meidän elämästämme tehdään kerran tilikertomus. Meidän elämämme tulee tilinpäätökseen tuomioistuimen edessä. Tämä sana tuomioistuin ei välttämättä ehkä ole paras mahdollinen. Käyttäisin mieluummin sanaa arviointiistuin. Arviointiistuin. Siellä arvioidaan meidän elämäämme. Se ei ole mikään julkinen nöyryytyksen paikka, niin kuin joskus kauan sitten opettajat saattoivat nöyryttää oppilaita ja lukea sieltä kokeiden tuloksia tai muuta vastaavaa. Ei se ole mikään nöyryytyksen paikka, mutta se on arviointipaikka, jossa tehdään tili Jumalalle meidän elämästämme. Tiedätkö mitä? Joku on joskus sanonut, että pitäkää lyhyet tilivälit Jumalan kanssa. Pitäkää lyhyet tilivälit Jumalan kanssa. Katsohan, kun sinä täällä ajassa teet tiliä elämästäsi, teet tiliä laiminlyönneistäsi, rikkomuksistasi ja synneistäsi, sinun ei tarvitse siellä valtaistuimen edessä enää tehdä niin paljon tiliä. Sinä tilität täällä jo asioita. Tämä on minun tulkintani tästä. On vähemmän tilitettävää siellä Beman edessä. Eli pidetään ne lyhyet tilivälit Jumalan kanssa. Mutta jokainen meistä joutuu sen tilin kuitenkin tekemään. Joskus ajatellaan niin, että uskovainen lähtee täältä kuin kevein siivin ja kaikki jää tänne. Mitään ei enää käsitellä sen jälkeen. Ei pidä paikkaansa. On asioita, joita joudutaan käsittelemään. Raamattu muistutti meitä tässä yhteydessä vakavasti siitä, että me emme saisi tuomita toinen toisiamme. Me emme saisi halveksia toisiamme. Me emme tiedä kaikkea toisistamme. Me emme tiedä kaikkea toistemme taustoista tai historiasta tai genetiikasta tai muista asioista. Jumala tietää kaiken. Siksi vain hän voi tuomita. Vain hän voi arvioida. Minulla on tässä useampia Raamatun tekstejä, kuten totesin. Ensimmäisen korinttilaiskirjan 4. luku, 3-5 jae. Mutta siitä minä hyvin vähän välitän, että te minua tuomitsette tai joku inhimillinen oikeus. En minä itsekään tuomitse itseäni. Sillä ei minulla ole mitään tunnollani, mutta en minä silti ole vanhurskautettu, vaan minun tuomitsijani on Herra. Älkää sentään ne lausuko mitään tuomiota ennen kuin aika on, ennen kuin Herra tulee, joka myös on saattava valoon pimeyden kätköt ja tuova ilmi sydämen aivoitukset, ja silloin kukin saa kiitoksensa Jumalalta. Paavali ei välittänyt siitä, että häntä tuomittiin. Hän oli kovanahkainen. Hän oli parkkiintunut. Ja hän sanoo tässä, että en minä itsekään tuomitse itseäni. Mitäs Paavali tällä tarkoittaa, kun meidän kuitenkin pitäisi tutkia itseämme ja arvioida itseämme ja jopa tuomita joskus itseämme oikeassa mielessä? Paavali tarkoittaa todennäköisesti sitä, että hän on jo tuominnut itseään. Hän on jo arvioinut itseään. Ja sen tähden hän saattaa sanoa, että ei minulla ole mitään tunnollani. Hän oli tehnyt sen tilityksen. Hänellä ei ollut mitään tunnollaan. Ja kun hän sanoo, että en minä silti ole vanhurskautettu, hän ei nyt viittaa Kristuksen lahja vanhurskauteen, vaan elämän vanhurskauteen. Hän ei siis ollut tekojensa puolesta vanhurskas. Eikä hänestä koskaan sellaista tullutkaan. Eikä meistä tule koskaan tekojemme puolesta vanhurskaita. Sinä et ikinä ansioidu tekojesi kanssa Jumalalle. Vain lahja vanhurskaus tekee sinut puhtaaksi ja täydelliseksi Jumalan silmissä. Se on meidän ainoa toivomme. Ei meidän tekomme.
Minun tuomitsijani on Herra, sanoo Paavali. Ja hän toteaa jälleen, älkää lausuko mitään tuomiota. Älkää lausuko mitään tuomiota. Tulee tuomion aika. Se on Herran kädessä. Ja silloin saatetaan valon pimeyden kätköt ja sydämen aivoitukset. On uskovia, jotka täällä ajassa elävät salasynneissä. Hellivät niitä elämässään. Ne ovat pimennossa, ne ovat varjoissa, kukaan ei tiedä niistä mitään. Ja jos uskova, parannusta tekemättä, tilitystä suorittamatta, itseään arvioimatta, astuu ikuisuuteen, siellä peman edessä ne asiat nostetaan esiin. Ne arvioidaan, ne punnitaan. Ja samalla tavalla ne hyvät teot, joita täällä salassa tehdään, arvioidaan siellä. On ihmisiä, jotka tekevät hyviä tekoja, mutta eivät koskaan soiteta sitä torvea edellään. Kukaan ei tiedä, mitä he tekevät, vain yksin Jumala tietää. Pastori ei kiitä heitä, seurakunta ei kiitä heitä, ihmiset eivät anna heille tunnustusta. Mutta silloin, suurena päivänä, tuomion päivänä, he saavat kiitoksensa Jumalalta. Me etsimme niin usein ihmisten kiitosta. Mutta kuinka paljon parempi onkaan saada kiitos Jumalalta. Tiedätkö, että Jumala voi kiittää meitä jo tässä ajassa. Hän voi antaa meille tunnustusta. Mutta hän antaa sen ennen kaikkea ikuisuudessa, kun tuo mahtava päivä koittaa Kristuksen tuomioistuimen edessä. Silloin voimme saada kiitoksemme Jumalalta. Ja eikö se ole se kaikkein paras kiitos. Raamattu sanoi, että heidän tekonsa seuraavat heitä. Ja erässä toisessa yhteydessä Raamattu muistuttaa meitä, että te voitte saada täyden palkan. Täyden palkan. Tässä maallisessa elämässä ihmiset aina tutkivat tilinauhoja ja katsovat, että onko palkka oikein maksettu. Ja voi sitä meteliä, jos tilinauha jää vajaaksi. Jumalalta voi saada täyden palkan. Ja seuraava teksti. Pietarin ensimmäinen kirje, 4. luku 17-19. Sillä aika on tuomion alkaa Jumalan huoneesta, mutta jos se alkaa ensiksi meistä, niin mikä on niiden loppu, jotka eivät ole Jumalan evankeliumille kuuliaiset? Ja jos vanhurskas vaivoin pelastuu, niin mihinkä joutuukaan jumalaton ja syntinen? Pietari kirjoittaa, että tuomio alkaa Jumalan huoneesta. Tiedätkö, että se alkaa aina? Se alkaa aina Jumalan huoneesta. Se alkoi näin jo vanhassa testamentissa. Jumala tuomitsi ensin kansansa ja sitten vasta sen muun maailman. Erittäin konkreettinen esimerkki tästä löytyy sieltä apostolien tekojen 5. luvusta. Siellä kerrotaan Ananiasta ja Safirasta. Te muistatte, mitä he tekivät? Yrittivät pettää Pyhää Henkeä. Ja Pietari, sama Pietari, joka kirjoitti tämän ajatuksen, aika on tuomion alkaa Jumalan huoneesta, sanoi heille, miksi yksissä neuvoin olette käyneet kiusaamaan Herran Henkeä. He pettivät ihmisiä, mutta Jumalaa he eivät voineet pettää. Siinä alkoi tuomio Jumalan huoneesta. Alkuseurakunnassa Herran pyhyys ja voima oli niin väkevästi läsnä, että jopa tällaisia tuomioita langetettiin. On syntiä, joka on kuolemaksi, sanoo Raamattu. Joku voi kysyä, pääsivätkö Ananias ja Safira taivaaseen? Se on Jumalan kädessä, ei meidän kädessämme. Jos vanhurskas vaivoin pelastuu, mitä tämä tarkoittaa? Eikös tämä taivaan tie ole sellainen helppo kulkea? Iloiten ja riemuiten mennään eteenpäin ja ylistellään Jumalaa ja ei tässä mitään vaikeuksia ole. No kyllä tämä sitäkin on, mutta voi tämä joskus vähän toisenlainenkin tie olla. Kyllä tätä voidaan joskus kulkea
ontuen ja jalat verillä ja kaatuillen ja kompuroiden voi olla vaikeaa matkan teko. Monenlaiset maisemat tulevat meitä vastaan. Jos vanhurskas vaivoin pelastuu, muistetaan se, että yhä edelleen on ahdas portti, on kaita tie, on jatkuva taistelu omaa lihaa vastaan, jatkuva taistelu maailmaa vastaan, jatkuva taistelu saatanaa vastaan. Ei tämä aina niin kovin helppoa ole, mutta tiedätkö mitä? Jokainen, joka seuraa Jeesusta, pääsee perille asti. Jokainen, joka seuraa Jeesusta, pääsee perille asti. Ei ole niin heikkoa, ei niin huonoluonteista ihmistä, etteikö Jeesuksen kanssa selviäisi maaliin saakka. Tämä ei ole meidän varassamme, tämä on Kristuksen varassa. Kun minä puhun teille tuomioista ja puhun teille arvioinneista, pohja-ajatuksena on kuitenkin se, että meillä on rakastava ja armollinen ja voimallinen Jumala. Jaakobin kirjeen 5. luku ja 9. jae. Hyvin harvoin käytän näin paljon Raamatun tekstejä saarnoissani. Joskus minulla on vain yksi teksti, mutta nyt niitä tulee paljon. Älkää huokailko, veljet, toisianne vastaan, ettei teitä tuomittaisi, katso, tuomari seisoo ovella. Oletko sinä koskaan elämässäsi joutunut huokailemaan? Huokaus. No varmaan monen saarnan aikana sinä huokailet, että jospa jo loppuisi huokaus, huokaus. Se on ihan ok, mutta älä ryhdy huokailemaan veljiäsi, äläkä sisariasi vastaan. Älä huokaile heitä vastaan. Älä nurise heitä vastaan. Älä tuomitse heitä. Älä kivitä heitä. Vaan suhtaudu heihin rakkaudellisesti. Sillä jos me huokailemme toisiamme vastaan. Jos me nousemme toisiamme vastaan. Me joudumme tuomittaviksi. Me joudumme arvioitaviksi. Ja se arvio ei välttämättä ole paras mahdollinen. Raamattu varoittaa sanomalla... Tuomari seisoo ovella. Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että tuomari ei ole vielä astunut sisälle saliin. Tuomari ei ole vielä istunut tuomarin istuimelle, bemalle. Tuomari ei ole vielä alkanut harjoittaa tuomarin tointaa. Hän on kynnyksellä, hän katselee sitä salia. Hän arvioi tilannetta. Hän katsoo, että huokaillaanko siellä toisia vastaan. Kivitetäänkö siellä toisia. Mitä siellä tapahtuu? Tuomari tekee arviota. Ja jos hän huomaa tilanteen huonoksi, hän astuu saliin. Hän istuu istuimelleen ja hän alkaa jakaa oikeuden päätöksiä. Aika on tuomion alkaa. Jumalan huoneesta. Ja tuomari on olemassa. Kristus ei ole ainoastaan vapahtaja ja armahtaja. Hän on myös tuomari. Hän on ainut, joka voi olla tässä tehtävässä. Palaamme 2. Korintilaiskirjeen 5. lukuun jakeeseen 10. Sillä kaikkien meidän pitää ilmestymään Kristuksen tuomioistuimen eteen, että kukin saisi sen mukaan, kuin hän ruumiissa ollessaan on tehnyt joko hyvää tai pahaa. Paavali sanoi, että meidän kaikkien pitää ilmestymään sinne. Hän tarkoitti tällä nyt tässä korinttilaisia. Korinttilaiset elivät sellaista, sanoisinko, vähän värikästä kristityn elämää. Siellä joku piti isänsä vaimoa ja siellä käytiin oikeutta toinen toista vastaan. Ja siellä oltiin rakkausaterialle juovuksissa ja siellä oli riitaisuuksia ja siellä oli vaikka mitä.
Paavali sanoi, että me kaikki ilmestymme Kristuksen tuomioistuimeen. Ja hän sisällytti siihen myös itsensä. Hänenkin tuomitsijansa oli Herra, hän sanoi sen tuossa äsken erässä tekstissä. Ja hän sisällyttää tähän kaikki, kaikkina aikoina elävät Jumalan lapset. Me kaikki kerran tuona suurena päivänä ilmestymme hänen tuomioistuimensa eteen. Ja tässä seuraavassa jakeessa on ajatus, joka usein jäi huomaamatta. Tässä sanotaan, että kun siis tiedämme, mitä Herran pelko on. Muutamat Raamatun jakeet puhuvat Herran pelosta. Se on Herran kunnioitusta. Ja tiedätkö, että jos sinä kunnioitat Jumalaa, tiedätkö, että jos sinä pelkäät oikealla tavalla Jumalaa, sinä et elä miten tahansa, vaan Herran pelko saa sinut elämään niin kuin kristityn pitää elää. Miksi me ilmestymme Kristuksen tuomioistuimen eteen? Sitä varten, että me saisimme, mitä ruumiissa ollessamme olemme tehneet, joko hyvää tai pahaa. Tässä ruumiissa on joskus mukava olla, ja joskus on sitten vähän vähemmän mukava olla, riippuen tilanteesta. Mutta tässä ruumiissa me elämme muutamat nopeasti ohi kiitävät vuosikymmenet. Ja Raamattu sanoo siellä saarnaajan kirjan lopussa, että Herra tuo kaikki teot tuomiolle. Se kohtaa kaikkea, olipa se hyvää tai pahaa. Me olemme saaneet tämän lyhyen elämän, ainutkertaisen elämän, jonka me käytämme täällä ajassa. Ja se elämä arvioidaan Jumalan luona tuona suurena päivänä. Me voimme tehdä hyvää tai me voimme tehdä pahaa. Joku voi kysyä, että no mitä se hyvän tekeminen sitten on? Jokainen normaalilla moraalikoodistolla varustettu ihminen kyllä tietää, mitä hyvä on. Jeesuksesta sanotaan, että hän vaelsi ympäri ja teki hyvää. Tee sinä samoin. Vaella ympäri ja tee hyvää. Galatalaiskirjeen 6. luvussa jakeessa 10 sanotaan, että sen tähden kun meillä vielä aikaa on, tehkäämme hyvää kaikille ja varsinkin uskon veljille. Jeesus ulottaa vuorisaarnassaan tämän hyvän tekemisen ajatuksen ihan sinne vihollisiin saakka. Onko sinulla vihollisia? No on sinulla ainakin yksi, mutta sitä ei lasketa tähän lukuun. Matteuksen evankeliumin 6. luvussa. Luvun lopussa. Mutta minä sanon teille, rakastakaa vihollisiani ja rukoilkaa niiden puolesta, jotka teitä vainoavat, että olisitte isänne lapsia, joka on taivaissa, sillä hän antaa aurinkonsa koittaa niin pahoille kuin hyvillekin ja antaa sataa niin väärille kuin vanhurskaillekin. Sillä jos te rakastatte niitä, jotka teitä rakastavat, mikä palkka teille siitä on tuleva, eivätkö publikaanitkin tee samoin? Jos osoitatte ystävällisyyttä ainoista veljillenne, mitä erinomaista te siinä teette, eivätkö pakanatkin tee samoin? On helppo osoittaa ystävällisyyttä samanmielisille, mutta osoitapa ystävällisyyttä ja rakkautta niille, jotka vihaavat sinua. Siitä se todellinen palkka tulee. Erässä toisessa yhteydessä Jeesus sanoi, että jos me annamme jollekin maljallisen kylmää vettä, emme jää palkkaamme vaille. Täällä meidän maassamme maljallinen kylmää vettä ei ole yhtä arvokas kuin tuolla Lähi-idässä, mutta silti ajattele, maljallinen kylmää vettä ja sinut muistetaan. Sinä saat palkan siitä. Jumala ei ole väärämielinen, eikä hän unohda meidän vaivan näköämme. Hän muistaa sen. Muistokirja kirjoitetaan hänen edessään, sanoo Raamattu. Menepä joskus vuoteeseesi ja mieti hetki, Jumala, mitä sinä mahdoit kirjoittaa muistokirjaasi minusta tänä päivänä? Kun me palvelemme Jumalaa, me tarvitsemme siihen oikean motiivin. Me emme saa tehdä mitään palkan takia, emmekä sen tähden, että me ansioituisimme Jumalan edessä. Me tarvitsemme oikean motiivin.
Jeesus puhui tästä motiivista Matteuksen evankeliumin 6. luvussa jakeissa 1 ja 5 näin. Kavahtakaa, ette harjoita vanhurskauttanne ihmisten nähden, että he teitä katselisivat, muutoin ette saa palkkaa isältänne, joka on taivaissa. Ja kun rukoilette, älkää olko niin kuin ulkokullatut, sillä he mielellään seisovat ja rukoilevat synagogissa ja katujen kulmissa, että ihmiset heidät näkisivät. Totisesti, minä sanon teille, he ovat saaneet palkkansa. Tiedätkö, että palkka voidaan maksaa jo tässä ajassa? Harjoitat vanhurskauttasi. Meidän tulee harjoittaa vanhurskautta, mutta ei ihmisten tähden, ei ihmisten takia. Sillä jos me sen teemme, me emme saa palkkaa. Tai me saamme kyllä palkan. Se maksetaan tässä ajassa, ihmisten katoava ihailu. Sen paisteessa fariseukset elivät elämäänsä. Siellä he rukoilivat ja ihmiset katselivat, että onpa siinä hurskas mies. Mutta he saivat palkkansa. Sitä ei jaettu sitten enää siellä iankaikkisuudessa. Meillä oli herätysliikkeessä takavuosikymmeniä sellaisia julistajia, jotka nostivat aivan ylisuuria palkkioita. Hinnoittelivat itsensä mahdollisimman korkealle. Yhdysvalloissa on miljonääri-evankelistoja, jotka ovat syöneet leskien huoneet. Tiedätkö mitä? Minä uskon, että hekin ovat saaneet tässä ajassa palkkansa. Se on maksettu väärässä mammonassa. Ja mitä sitten, kun se väärä mammona on käytetty? Ei mitään jää jäljelle. Voi olla, että siellä valtaistuimen edessä ei paljon sitten enää palkkaa ole maksettavanakaan. Jeesus sanoi eräässä yhteydessä, että kun järjestät pidot, kutsu kurjat, kutsu köyhät, kutsu raajarikot. He eivät voi maksaa sinulle. Sinulle maksetaan vanhurskasten ylösnousemuksessa. Haluatko, että sinulle maksetaan tässä ajassa? Vai tahdotko, että sinulle maksetaan tuona suurena päivänä vanhurskasten ylösnousemuksessa? Se on sinun valintasi. Meillä täytyy olla oikeat motiivit, kun me teemme hyvää. Meidän motiivinamme täytyy olla rakkaus. Rakkaus lähimmäisiin ja rakkaus Jeesukseen. Muistatko Pietarin tentin? Häneltä kysyttiin ensin, rakastatko minua? Ja sitten vasta annettiin niitä tehtäviä. Mitä teet? Tee se rakkaudesta lähimmäisiin ja Jumalaan. Ole oikeilla motiveilla varustettu ihminen. Minä luen nyt pienen katkelman Ensio Mustosen kirjasta Vieraskirjan äärellä sivulta 9 eteenpäin. Menemme hiukan historiaan. Muistan erityisesti illan Magnussonin Viipurin viikolta syksyllä 1933. Olin juuri ollut vaikeassa struumaleikkauksessa läänin sairaalassa ja toipumislomaa vietin Magnussonia kuunnellen. Tuona iltana hänellä oli aiheena, kuinka kaikkien Herran omien on kerran astuttava Kristuksen tuomioistuimen eteen. Ei ole kysymys kadottavasta tuomiosta, sillä niille, jotka ovat Kristuksessa Jeesuksessa, ei ole mitään kadotustuomiota. Tällöin jokaisen elämäntyö punnitaan. Magnusson puuttui etenkin tekojen motiiveihin. Onko vaikuttimen ollut puhtaasti rakkaus Herran ja sielujen pelastukseen vai onko otettu kunnia itsellekin? Kun hän tuli alas puhujan paikalta, salissa vallitsi syvä hiljaisuus. Olisi varmaan kuullut nuppineulan putoamisen lattialle. Vaikka Viipurin Saalem-seurakunnassa vaikutti hyvin voimakkaasti profetian lahja, niin tällä kertaa profeetatkin olivat aivan hiljaa. Jokainen meni itseensä. Pitkän tauon jälkeen Magnusson pyysi, että seurakunnan johtaja Arthur Hellström laulaisi yksin laulun. Hän ehdotti laulunkin. Hellström nousi lavalle ja astui urkuharmonin ääreen. Hetken tapailtua melodia hän alkoi laulaa. Rakas Jeesus, suo mun olla sinun ristis juurella, siellä joka päivä kuolla synneistäni todella. Suo mun kuolla maailmasta itsestäni kokonaan, että elämäni kaiken eläisin mä sulle vaan. Aavistin, ettei Hellström pystyisi laulamaan laulua loppuun, näin sitten kävikin. Ääni alkoi pian väristä ja pyylevä arvokas mies lysähti hetken kuluttua itkien harmonin päälle. Myöhemmin hän kertoi, että hän tunsi aivan kuin koko hänen elämän työnsä olisi tuona iltana palannut poroksi. Hellströmin kokemuksen jakoivat toisetkin sanajulistajat tässä tilaisuudessa. Minäkin olin kuin pihtien välissä. Oliko sittenkin julistustyössä liian paljon itsekkäitä vaikuttimia mukana?
ja oman kunnian hapuilua. Raamattu sanoo, että älköön aivan monet pyrkikö opettajiksi, sillä te saatte sitä kovemman tuomion. Ei ole saman tekevää, mitä puhuu ihmisille ja mitkä ovat ne motiivit, joista lähdetään. Me tarvitsemme myös uskollisuutta. Se on se, jolla meidän työmme punnitaan. Ei ole kysymys suurista teoista tai ihmeellisistä saavutuksista. Kysymys on uskollisuudesta. Reinhard Bonnke kertoo eräässä kirjassaan saksalaisesta pastorista, jonka seurakunnassa oli nainen. Tämä nainen siivosi aina seurakunnan kokoontumistilat tilaisuuksien jälkeen. Eräänä yönä tuo nainen näki unen ja hän kertoi sen pastorille. Hän oli saapunut ikuisuuksien portille. Hän näkee siellä joukon ihmisiä ja liittyy heidän joukkoonsa. Hän huomaa, että kaikilla näillä ihmisillä on käsissään lyhteet, mutta hänellä vain muutamia tähkäpäitä. Hän tunsi olonsa ymmärrettävistä syistä hyvin epämiellyttäväksi. Hän päästi takana jonossa olevat ihmiset lyhteitensä kanssa edelleen. Sitten hän kuulee äänen, joka kutsuu häntä nimeltä. Ja hän kuulee lohdulliset sanat. Vavisten hän astuu eteen, pienet tähkäpäät käsissään. Hän kuulee sanat. Hyvä on sinä, uskollinen palvelija. Vähässä olet ollut uskollinen. Minä panen sinut paljon haltijaksi. Minulla oli joskus auto, joka toimi erittäin hyvin, vaikka se oli vanha. Isäni kutsui sitä uskolliseksi palvelijaksi. Autokin voi olla sellainen, mutta ennen kaikkea meidän tulisi olla sellaisia. Jumala kysyy meiltä uskollisuutta. Kaikki työ, mitä me teemme, on Jumalan palvelusta. Minä en ole kaikessa samaa mieltä Lutherin kanssa, mutta siinä olen samaa mieltä hänen kanssaan, että kaikki työ pitäisi tehdä niin kuin Jumalalle. Näinhän sanakin opettaa. Kaiken, minkä teette, tehkää se niin kuin Herralle. Maallinen työ ei ole yhtään vähempi arvoista. Älä varasta työnantajan aikaa. Älä käytä väärin hänen hyvän tahtoisuuttaan. Ole hyvä työntekijä maallisessa työssäsi ja sinulle maksetaan myös siitä eräänä päivänä palkka. Se on Kristuksen palvelemista. Tämä oli siis se hyvä, josta meidät palkitaan. Entäpä sitten se paha, josta tässä samassa tekstissä puhuttiin. Mitä se tarkoittaa? Että me saamme sen mukaan, mitä olemme ruumiissa ollessamme tehneet, myös pahaa. Tarkoittaako tämä nyt sitä, että meidän anteeksi saamamme synnit kävelevät meitä vastaan siellä Kristuksen tuomioistuimen edessä? Kohtaammeko me ne vielä siellä? Ei suinkaan. Mikä on anteeksi annettu, se on ainiaaksi anteeksi annettu. Se on pyyhitty pois niin kuin sitä ei koskaan olisi ollut olemassakaan. Tämä paha tarkoittaa minun mielestäni niitä selvittämättömiä asioita. Uskova voi kuolla synneissänsä. Jää selvittämättömiä asioita. Tämä on sitä pahaa, joka selvitellään siellä arviointiistuimen luona. Tässä käytetään sanaa faulon. Se ei tarkoita ainoastaan jotain pahaa tai syntiä, vaan myös merkityksetöntä, vähämerkityksestä tai tarpeetonta. Elämässämme voi olla tällaisiakin asioita. Maallisiin voi olla meidän mielemme, ja Kristus jää taka-alalle täällä ajassa. Ehkä käytämme aikaamme väärin. Hannu Vaurula kertoo erässä kirjassaan, kuinka hän 1970-luvun alussa herää painajaiseen. Hän kuulee äänen, joka sanoo, sinä olet käyttänyt elämäsi toisarvoisiin asioihin. Sinulla on 5 minuuttia aikaa. Hän katsoo kelloa, se on 11:55. Hän herää itkuunsa. Meillä voi olla tällaisia täysin tarpeettomia, aivan turhia asioita. Ja tiedätkö, mikä on tämän asian idea? Se on se, että siitä hyvästä, mitä me olemme tehneet, miinustetaan se paha, mitä me olemme tehneet.
on tällainen jumalallinen vähennyslasku. Eli se poistetaan siitä palkasta, joka meille olisi tuleva. Tämän tähden jätetään ne toisarvoiset, jätetään ne merkityksettömät, jätetään se paha ja pyritään tekemään hyvää, että me saisimme täyden palkan. Ja vielä ensimmäisen korinttilaiskirjeen 3. luvussa jakeessa 11 ja 15 puhutaan kahdenlaisesta rakentamisesta Kristusperustalle. En lue tätä tekstiä, mutta te muistatte sen. Siinä sanottiin, että muuta perustusta ei voi panna kuin mikä pantu on, ja se on Jeesus Kristus. Tämä on kaikkien uskovien perusta, ja sille on hyvä rakentaa. Mutta kysymys on siitä, miten me sille rakennamme? Mitkä ovat meidän rakennusaineemme? Ovatko ne kulta, hopea, jalokivet? Vuoriteollisuustuotteita Kristuskalliosta, jalometalleja? Vai ovatko ne puuta, heinää, olkia? Elämä on yhtä puuta, heinää. Katsohan, ne arvometallit kestävät sen päivän, joka tulessa ilmestyy. Sen päivän, jolloin me tulemme Kristuksen tuomioistuimen eteen. Mutta puu, heinät ja oljet eivät kestä, ne palavat. Tänä päivänä rakennetaan jopa kerrostaloja puusta, mutta puu palaa. Puhumattakaan heinistä ja oljista. Heinäthän ovat karjan ruokaa ja oljet ovat niiden kuivikkeita. Eikä kukaan sellaisesta ryhdy rakentamaan. Mutta valitettavasti moni uskova rakentaa näidenkin asioiden varaan. Raamattu sanoo, että ihminen voi pelastua kuin tulen läpi. Mutta kaikki, mitä hän on jättänyt jälkeensä, palaa tuhkaksi. Onhan se mahtavaa, että pelastuu, pääsee perille, mutta jos ei elämäntyöstä ja elämästä jää mitään jäljelle, on se surullista. 40 vuotta, 50 vuotta, 60, 70, 90 vuotta täällä maailmassa seurannut Kristusta, mutta mitään ei jää jäljelle, koska aika on käytetty toisarvoisiin. Rakennetaan Kristusperustalle jalometalleista, rakennetaan oikeista tuotteista, uskon, rakkauden ja toivon varaan. Silloin tuli ei polta meidän elämäämme. Tämän saarnan tarkoituksena ei ole ajaa ketään lainalle. Älä mene lainalle. Älä mene hengelliseen suoritustilaan, koska silloin joudut todelliseen suoritustilaan. Älä yritä. Anna Jumalan yrittää sinun kauttasi. Jumala ei vaadi sinulta yhtään enempää kuin mitä sinä olet. Hän tuntee sinut. Hän tietää, että sinä olet tomu ja tuhka. Sinä olet ihminen. Eikä hän vaadi enempää, mitä on sinulle antanut. Ole uskollinen siinä tehtävässä, jonka olet häneltä saanut. Sinä olet pelastunut armosta ja sinä pääset perille yksin armosta. Eräs pastori kertoo, kuinka David Wilkerson sanoi kerran, minä olen heittänyt 20 vuotta elämästäni hukkaan. Ajattele, 20 vuotta, ei niitä monta tarvitse aikuisiellä peräkkäin laittaa, kun elämä oli siinä. Se oli hänen arvionsa, hän oli ankara itselleen. Älä sinä ole yhtä ankara. Älä sinä ole yhtä ankara. Vaan anna myös armoa itsellesi, vaikka sinä välillä tutkit itseäsi ja jopa tuomitset itseäsi. Paavalihan sanoi siellä ehtoollissanojen asettamisen yhteydessä, että jos me tutkisimme itseämme, ei meitä tuomittaisi, mutta jos meitä tuomitaan, se on Herran kuritusta, ettei meitä maailman kanssa kadotukseen tuomittaisi. Ajattele, mikä onni, mikä autuus. Minua ei tuomita maailman kanssa kadotukseen. Minä saan olla pelastettu, mutta välillä minä tutkin itseäni. Välillä Herra kurittaa minua, ettei minua maailman kanssa kadotukseen tuomittaisi. Ole itsellesi oikealla tavalla armollinen, mutta tee hyvää, ole uskollinen ja toimi oikeista motiveista. Tänään on tuomiosunnuntai. Tuomio on pelottava asia. Se on pelottava maailmalle. Se haluaa työntää sen pois mielestään. Meille uskoville tuomio ei ole pelottava. Kun me seuraamme Jeesusta ja teemme näitä tilinpäätöksiä täällä ajassa,
Meidän on kerran riemullista astua Kristuksen beman eteen. Me olemme perillä. Me olemme kotona. Ja jos meiltä jotain jää tänne jälkeemme, joku elämän vana, että on jotain todistusta, että me olemme olleet uskossa, niin me saamme siitä myöskin palkan Jumalan valtaistuimen luona. Edessä on tilipäivä. Edessä on palkanmaksun päivä. Eläkäämme tuota päivää varten. Rukoilemme. Onko täällä tässä päivätilaisuudessa joku, jota voimme rukouksen muistaa, niin voit kättäsi kohottaa tai sydämessäsi Herran puoleen huokaista. Jumala näkee teidät kaikkia, tuntee teidät. Mä haluaisin sanoa ihan ääneen, kun mun yhden läheisen ystävän isä on tullut yliopistollisessa sairaalassa vakavasti sairaalassa. Aivan. Mä oon antanut luvan, että saa muistaa, ilmeisesti tämä isä ei ole uskossa. Okei. Okay. Joo. Selvä. Herra, sinä näet tämän ystävän, jonka puolesta tässä suullisesti esitettiin rukouspyyntö. Herra, sinä olet voimallinen, ennen kaikkea pelastamaan, mutta sinä voit myös parantaa. Me tuomme tämän ihmisen sinun eteen. Sinä tunnet hänet, sinä tiedät koko hänen elämän kulkunsa. Herra, vaikuta niin, että hän löytää sinut pelastajana, löytää sinut armahteena, saa sielun rauhan ja synnit anteeksi. Ja sinä voit näitä läheisiä myöskin koskettaa, Herra, niin kuin sinä tahdot. Kiitos siitä, että siunaat tätä ihmistä ja ne lähipiiriään ja ilmestyt niin kuin rukouspyyntö on esitetty. Herra, me luotamme sinuun, sinun kätesi voimaa, sinun käsivartesi on ojennettu ja se on voimallinen. Tee hänelle ihmeistä suurin, pelasta hänen sielunsa. Kiitos siitä, että näet meidät tässä kaikki, Herra. Me olemme sinun edessäsi niin kuin ei mitään. Meillä ei ole mitään, vain tyhjät kädet. Me olemme ansiottomia palvelijoita. Ja se, mitä me teemme, teemme, koska olemme velvollisia tekemään sen, mitä teemme. Herra, auta meitä palvelemaan sinua. Ja jos meidän elämässämme on jotakin vähennettävää, jotakin tilitettävää, niin auta meitä laittamaan se pois. Meillä on sitä aina, koska me olemme ihmisiä. Anna se armo, että me emme hukkaan heittäisi elämäämme, vaan käyttäisimme sinun palvelukseesi. Sinä olet pelastanut meidät, ei meitä itseämme varten, vaan sinun työtäsi varten, tätä maailmaa varten. Kiitos siitä, että siunaat nämä ystävät, jotka nostivat kätensä ja ilmestyt heidän asioissaan. Autat heitä, rohkaiset heitä. He saavat katsella voittajina eteenpäin, luottavaisen mielin tulevaisuuteen. Ja siunaa niitä, jotka tätä lähetystä tulevat katsomaan. Auta heitäkin heidän rukousaiheissaan. Ilmesty heidän asioissaan. Sinä olet ennen kaikkea rakastava ja armollinen ja hyvä Jumala. Sinun käsivartesi kantavat meitä. Ja kun me tällä perustuksella pysymme ja tälle rakennamme, meillä on edessämme kirkas tulevaisuus. Jeesuksen nimessä. Aamen. Kiitos sinusta tässä sanasta ja tässä vielä yksi laulu ja sen jälkeen sitten taltiointi keskeytetään ja sen jälkeen jos joku haluaa, niin täällä voi myös tulla alttarille tuomaan esirukousta. Joo, sitten seuraavassa laulussa me saamme siirtyä ajassa taaksepäin 2000 vuotta, eli noin 5000 kilometriä melko tarkkaa. Saamme mennä Jerusalemin kannille. Sen taivahaisen toivon.